muuten. Nimevite on pariin. Joo, pitkä aikaa tämmönen aamulive. En muista, koska viimeksi mä oon pitänyt aamulive. Mut tänä koin sellaista, että en jaksa kuvata vlogia tänä aamulla, niin päin siellä tuulee. Niin, päätin sitten tehdä liven. Joo. Mä olisin voinut yhtä hyvin tehdä laulu. Yksi on laulu video, mutta en nyt jaksa laulaa aamusta. Jaha. Trolli kävi vuotaja. Niinpä tietysti. Joo, huomenna sitten Pate Mustajärven keikalle. Joo. Joo. Tänään on keskiviikko. Tänään on kokkauspäivä ja... Ja. Toi. Siivouspäivä. Joo. Ajatellaan, että tänään on keskiviikko ja huomenna on taas se kuuluisa Aleksis Kiven päivä. Ja muuten keikkapäivä minulla taas. Menossa katso Pate Mustajärveä. Että nyt en jaksa tehdä leipää ja minun 16. päivä on ja hyvä. Miksi nämä katsojat vaan käy? Niin ärsyttävää. No,
Trollit on trolleja. Ai niin, sit pitäis käskä äitiä lisäämään taas kaupparahaa. Tän aamupallon jälkeen mä käyn pesemässä äkkiä hampaat. Mä otan niin. Tänä pitäisi tehdä tämän päivän jakso ja sitten huominen jakso tuonne laulukanavalle. Huomenna ei luultavasti kerkiä tekemään, niin tehdään jo valmiiksi. Joten tänään ei tule ollenkaan tuonne Jonttu ja Jansku kanavalle mitään sisältöä. Niin päätettiin siltä ensi viikolle se kuvaus taas. Niinpä tietysti. Olisikohan se pitänyt arvata. Vitun trollit, saatana. No, trollit on oma vika, kun missoi tämä live. Nyt sitten pesemään hampaat.
Thank you.
Joo. Pitäisi laittaa huppari ja sukat ja taas jalkaan ja menoksi. Ja joku trolli taas kävi livessä, voi voi. Näitä trolleja. No. Ei voi mitään. Jos trollit haluaa käydä livessä, niin sit ne vaan käy. Mitä järkeä painaa mun livessä, jos ne vaan käy. Mutta kiitoksia näyttökerrosta. Te annatte mulle joka kerta näyttökertoja, kun te painatte mun livestä. Näin on. Ja taas kiitos näyttökerrosta. Aini ja tänään myös se kuuluisa se suikkupäivä. Että joo. Pitäisi ottaa nyt toi lounaskin mukka taas. Kun en syö töissä ollenkaan. Niin pitää ottaa oma eväs taas mukaan. Et, joo, jaha. Miksi te vaan käytte mun liveissä? Mitä järkeä paina mun livestä, jos te vaan käytte mun liveissä? Ei siinä ole mitään järkeä. Huomenna pitää mainita yhdelle tyypille asiasta. Joka koskee tämän lokakuun viimeistä viikonloppua ja niin poispäin. No ei se mua haittaa, kun te trollit käytte vaan, mut ei siinä ole mitään järkeä, että te tulette vaan käymään mun livessä.
Mitä käydä vaan, jos ei kommentoi. Tänään on keskiviikko. Onks mun järke livettä noin aamulla? Jos täällä voi käydä vaan aamuisin, niin mitä järke?
Joo. Nyt sitten mennään töihin. Hei, sä voit myös kommentoida, eikä vaan katsella. Eikö nimen tarkoitus ole, että te kommentoitte? Joo. Heti lähti. No joo. Hän on trolli. No joo, onneksi live loppu ja kohta. Että joo. Kun mä olen kohta töissä ja joo. Joo, tänään on kokkaspäivä. Tänään pitäisi kokata jotain ja onneksi M16 ei ole nyt lives. Se on hyvä juttu se. Et. Joo. Onneksi YouTubessa saa tehdä jotenkin kuten rauhassa näitä liveitä ja niin poispäin. Ei tarvi lukea niitä jatkuvasti, niitä vihakommentteja, mitä te lähetätte. Että onneksi YouTube-livet on siinä rauhallisia, että niitä voi pitää ja ei tänne tuu aktiivisesti niitä vihakommentteja. Se on hyvä juttu se. Jansku menee tuolla. Joo. Ei huomannut. Se huomas. Mitä kellokin on? No joo. Ainahan menee tota kautta. Joo, täällä vaan mennään kohta kohti töihin.
Kääriältä tulee jossain vaiheessa uusi levy. Koska siellä ne kiertuen nimi oli kuin albumi kiertue. Niin siitä päätelen, että tänään on keskiviikko ja huomenna taas viimeinen työpäivä. Ja siitä on syysloma. Aika hiljainen chatti oli tässä livessä. No joo, ehkä hyvä vaan. Että. Miksi mun puhelimessa on märkä läntti? En tiedä. No joo. Eilen oli kyllä. Hassu työpäivä. Kun oli ensiksi se bändi. Ja sitten oli se. Siitä oli toi ankkojen metsästystä koko päivä. Metsästesti ympäri työpaikkaa ankkoja, ja oli määrin 120. Ja mä olisin niitä 15. No joo. En tiedä, onks muut ankat löytynyt. Että. Niin. Mut
live loppuu ja justiinsa. Koska mä oon kohta perillä. Ensi kuussa taas Kääriä keikalle. Oh yeah. Ja huomenna Pate Mustajärve keikalle. Siitä tulee keikkavideo. Mut joo. Tänään voin tulla ehkä päivälivekin kännykällä tehty. En tiedä vielä. No töihin tietysti. Ja miksi se sua kiinnosta tietää, minne mä oon menossa? Miksi sun pitäisi kiinnosta? Ei se varmaan sulle kuulu, minne mä oon menossa, mutta töihin olen kumminkin menossa. En tiedä, miksi sua ei pitänyt tää asia kiinnosta tietää. Mitä sä oot edes tällä tiedolla edes teet? Mut joo. Kohta olla perillä. Ensi viikolla pitäis treenata kaverin kanssa keikkaa varten. Keikkaa varten pitäisi treenata ensi viikolla. Joo, kyllä tää Kääriä on kyllä hyvä artisti. Et, joo. Joo, mitäs toi tuli aamulivekin pidetty? Joo. Mut joo. En tiedä. Mut joo, mä taitan nyt lopetella tää live tähän ja ehkä nähdään päivällä, mutta katsotaan sitä sitten. Mut joo, se on sitten moi.